Kiitos paljon ja tosi mukava olla mukana tässä mielestäni tosi tärkeässä webinaarissa ja teemaltaan tärkeältä. Aloittaisin varmaan sillä, että kiittäisin kovasti yhteistyökumppaneita, jotka on ollut mukana Moni Suomi-tutkimusta tekemässä. On erittäin hienoa, että olemme tehneet tätä yhdessä työ- ja elinkeinoministeriön kanssa ja kaupunkien kanssa. Helsinki, Turku ja muut. Tämähän on asia, joka koskettaa meitä kaikkia. On osa väestöä siinä, missä muutkin Suomessa asuvat. Ja muistuttaisin siitä, että jos me ajattelemme Suomea jotenkin kun isolaattina, taikka että täällä olisi aina asunut niin sanottuja suomalaisia, mitä se sitten tarkoittaakaan, niin sehän ei pidä ollenkaan paikkaansa, vaan tämän maahan on syntynyt monenlaisen erilaisen kulttuurin ja etnisen taustan omaavien ihmisten yhteisvaikutuksesta. Itse asiassa, kun katsotaan suomalaisten taustaa ja väestöä, niin mehän ollaan huomattavasti monimuotoisempia kuin vaikkapa nyt tuo naapurimme Ruotsi näin historiallisesti katsoen. Ja silloin tietysti asia muuttuu vähän toisenlaiseen kontekstiin ja pitäisi ehkä nostaa joskus esille myös yleisessä keskustelussa. Nyt tämä tutkimus, jota te tulette tänään käsittelemään sen tuloksia, niin ehdin sitä jonkin verran näitä tuloksia selaamaan. Ja siellä on tietysti haasteita. On ihan selvää, että kun henkilö vaihtaa asuinpaikkaansa, joskus ihan niin kuin todella kauas sieltä, mistä sattuu syntymään, niin ei se aina täysin ilman haasteita onnistu ja sopeutumistakin tarvitaan puolin ja toisin. Mutta se, mikä on kuitenkin kiva nähdä, on se, että myös tutkimuksessa nousee myös paljon hyviä asioita, vaikka siellä niitä haasteitakin on. Viime aikoina on toki nähty se, että Suomessakaan ja ehkä erityisesti Suomessa ei voi mennä sanomaan, että ihmiset, jotka tulevat eri taustoista, niin eivät kohtaisi rasismia ja syrjintää, ja se näkyy myös tässä tutkimuksessa ihan selvästi. Mutta sitten siellä on monia positiivisia asioita. Ihmiset ovat kuitenkin monessa asiassa tyytyväisiä elämäänsä, tuntevat itsensä turvalliseksi aika pitkälle ja ovat myös aika terveitä, vaikka tulevat eri taustalta, että näitäkin asioita olisi hyvä joskus julkisuudessakin nostaa esille, koska maahanmuuttoon ja erilaisiin kulttuuritaustaan liittyy hyvin paljon myös positiivisia asioita, joita meidän ei pidä unohtaa. Ja muistuttaisin siitäkin ihan fakta-asiasta, että Suomessahan syntyvyys on laskussa ja oikeasti niin meidän väestön kasvu, joka yhä siis on, Suomen väestöhän yhä kasvaa, niin se on jo monta vuotta ollut riippuvainen maahanmuutosta. Ja kyllä se vaan niin on, että maa, joka joutuisi tilanteeseen, jossa väestö vähenee, niin on kyllä paljon vaikeampien haasteiden edessä kuin sellainen, jossa kuitenkin väestökasvua vielä on. Mä näinä sanoilla toivottaisin teille menestyksekästä seminaaria. Pystyn itse olemaan tässä noin puoli tuntia mukana. Sitten joudun valitettavasti yhteen toiseen hallinnollisempaan ehkä kokoukseen menemään, mutta aion kyllä katsoa nämä tallenteet jälkikäteen, koska aihe kiinnostaa kovasti. Menestyksekästä webinaaria teille ja palataan näihin asioihin varmasti monta kertaa vielä. Kiitos.